kettupassiin. Siinä oli tuossa makoilin vielä sängyssä aamulla, niin tuli kuva ketusta ja kulkenut myös päivällä. Tässä ei ole pitkä matka passia. Nyt on oikein mukava keli mennä ääneti, koska on plussalla vähän sohjonen jopa tämä pehmeä lumi ja sopiva kova tuuli, että peittää kaikki äänet. Niin kokeillaanpa nyt miten käy. Se on ollut nyt tuossa yöaikana käynyt pitkin yötä, tullut kuvia ja nyt tuli aamulla kuvaa, niin sen verran lyhyt matka passiin. Katsotaan miten käy, että onko kettu vielä paikalla. Haaska on tuossa semmonen 300 metriä meidän talosta, tätä on nätti kävellä. Tarkistaa, että mikä on tilanne. Tuolla suunnassa on meidän haaska. Pelto alkaa siintää tuolta takaa. Siinä on tosi hyvä kulkupaikka ketun pyyntiin tällä kevättalvella, niin kiima-aikana alkavat kulkea aktiivisesti tuossa. Lähes joka vuosi on aina saanut ketun taikka useammat, vaatii aina vähän pitkäjänteisyyttä käydä, että ei joka passi kerralla missään nimessä saa. Ehkä semmonen 4-7 passituskertaa niin yleensä saa. No niin, ollaanpa nyt vähän hiljempaa. Mennään metään suojassa tästä tuohon pellon reunaan, niin nähdään, että onko sillä mitään. Ihan 5 minuuttia sitten tuli viimeinen kuva, edellinen kuva sieltä. On siellä vielä kettu tuolla. Tuolta näkyy, ei nyt kamerassa näy tuolla, mutta on kettu tuolla haaskalla ja on pariksia ja harakoita siinä ympärillä kanssa. Kokeilen tuosta tien penkalta, että näkeekö siitä.
sitten miten kulkevat jatkossa vielä, että tuossa on haaskaa jäljellä ihan hyvästi syötävää, että tässä on aika hyvä kulkureitti ketuilla, että varsinkin nyt alkaa nyt on niin kuin helmikuun loppupuolta ton kiima-aika vielä lisää kulkemista, niin tässä on aika potentiaalinen kyttäys- ja pillityspaikka ollut pitkään aikaa, että useita kettuja on tästä saanut. Aika hyvä karva olisi tuossa tuommoinen mukava sävy tuolla takapäässäkin, mutta sen verran aukesi toi toinen puoli, että ei tästä turkista tuu. Tikka teki tehtävänsä. Ei ketulle jäänyt nyt saumaa. Tuolla on toi paalirivi, niin tuolta me asutaan tuossa mäen päällä, niin tuolta sen verran kova tuuli, että peittää kaikki lähestymisäänet, että plussalla keliin, niin saa ihan rauhassa lähestyä. Tuohon on semmonen, olisiko 90 metriä, 100 metriä toi ampumamatka. Tuon paalin päältä pääsin puristamaan, niin eipä siinä ketulle jäänyt saumaa. Tässä on ollut riistakamera sitten kuvaamassa, että nyt oli koko yön ajalta kuvia ja sitten tuli nyt, kun oli jo hereillä, niin mä että lähdetään kokeilemaan, kun on niin sopiva tuuli, joka peittää äänet ja sopivasta suunnasta. Tässähän tuli sitten ihan sopiva lopputulos. No niin, jatketaan vielä samalla senssellä pillityksellä ja toivotaan, että saadaan muutama kettu poistettua tältä alueelta vielä, niin kanalintun kanta sitten kiittää, että on vähän yritetty ainakin poistaa pienpetoja, kettuja ja muita samalta alueelta, niin annetaan paremmat mahdollisuudet pesinä onnistumiselle.